Easy Sport on helppoa, monipuolista ja mielekästä liikuntaa. Kokeile ja opi eri liikuntalajeja ympäri kaupunkia. Toiminta on edullista tai kokonaan maksutonta toimintaa alakoululaisille. Maksuttomiin ryhmiin ei tarvitse erikseen ilmoittautua. Ryhmät ovat avoimia kaikille ja ryhmiin voi osallistua kuka tahansa ilman aikaisempaa kokemusta. Ja mikä parasta, liikuntaharrastukset löytyvät läheltä sinua. Easy Sport on hauskanpitoa liikunnan ja urheilun parissa. Tule mukaan, yksin tai yhdessä.